Meillä on ensimmäinen puheenvuoro. Todellakin ilo saada kutsua tänne professori Björn Klöve Oulun yliopistosta. Hän pitää tämmöisen puheenvuoron, joka liittyy Restoration of Boreal Catchments, Key Processes and Methods. Onneksemme tämä esitys on suomeksi, ja Björn puhuu suomeksi, mutta tässä ohjelmassa niin tämä on muotoiltu näin kansainvälisellä otteella. Mutta Björn, ole hyvä. Kiitoksia Anton esittelystä. Tosiaankin tämä suomennettu otsikko tällä esitykselle on valuma-alueen kunnostuksen prosessit ja menetelmät. Tuossa lyhyesti. Mä tuun vesiympäristötekniikan yksiköstä tätä teknisestä tiedekunnasta Oulun yliopistosta. Lyhyesti tästä esityksestä, mitä mä aion painottaa tässä esityksen aikana, on mä käyn ensin vähän läpi tuota valuma-aluetta ja vesistöjä, niiden tilaa. Sitten joitakin tämmöisiä muutostekijöitä, mitä on näköpiirissä, ja vähän myös sitä, mitä filosofiaa siinä muutostekijöiden arvioinnissa käytetään. Tämmöistä deep sea-prosessia käyn hyvin lyhyesti kylläkin läpi, mutta kuitenkin käyn läpi. Vähän lyhyesti kunnostuksen tavoitteista ja kunnostusmenetelmistä, turvemaiden erityiskysymyksistä, ja sitten tuun esittämään joitakin tutkimustuloksia ja menossa olevia, sanotaanko, menossa olevia hankkeita, jotka liittyy tähän aihepiiriin. Toki mä tuun koko esityksen aikana tuomaan sellaisia asioita esille, mitä me nimenomaan Oulussa ja meidän yhteistyöhankkeissa tehdään. Mutta tämä esityksehän liittyy tämmöisiin valuma-alueisiin, ja mehän tiedetään, että yksi tekijä, joka vaikuttaa valuma-alueiden tai vesistöjen vedenlaatuun, on se, ne toimet siellä valuma-alueella, jossa tietenkin maankäyttö on yksi keskeinen tekijä, myös ilmastonmuutos. Tietenkin geologiset tekijät myös vaikuttaa vesien ominaispiirteisiin. Mutta kuitenkin niin tämän vesistön tilaan vaikuttaa se valuma-alue, ja mä käyn läpi vähän niitä tekijöitä tai sellaisia asioita, mitä mä haluan nostaa esille, ehkä uusiakin asioita, jotka vaikuttaa sitten siihen maankäyttöön ja miten tätä maankäyttöä tehdään. Siellä on monen metsätaloutta ja maataloutta, jotka vaikuttaa sitten vesistöjen tilaan. Vesistöjen tilahan, tietenkin yleisesti ottaen, jos ajatellaan Suomessa, niin monestihan vesistöjen tila on aika hyväkin, varsinkin sisämaassa, rannikolla, savialueella voi olla, missä on maataloutta, niin tilanne vähän toinen, mutta toki paljon vesistöalueita on hyvässä tilassa. Ja boreaalisilla alueilla, niin kuin tämä mun esityksen otsikko oli, niin sehän tarkoittaa sitä, että siellä on, se on näitä metsiä, soita, järviä, harjoja, tämmöisiä systeemejä meillä täällä on, ja niiden tilaa arvioidaan, ja niiden tilaa pitäisi, ja systeemejä tavallaan pitäisi myös ymmärtää, jotta pystytään tekemään niin oikeita päätöksiä niin meidän vesistöihin liittyen. Mutta tietenkin siellä on monenlaisia toimia myös valuma-alueilla. Kaikenlaista taloudellista toimintaahan tietenkin on, ja jos tämä kunnostusoitus on tässä esimerkki, jossa siis metsän hoidon yhteydessä sitten ojitusta parannetaan ja uusiakin ojia sitten siihen yhteyteen kaivetaan. Ja tämä on yksi tekijä, joka tietenkin on tämmöinen, sanotaanko, muutostekijä, joka saattaa vaikuttaa vesistöjen tilaan, varsinkin täällä Pohjois-Suomessa tai Pohjois-Pohjanmaalla, missä on paljon tätä suo-ojitusta ja metsäojitusta tehty. Jos tietenkin huonosti käy, niin sittenhän vesistöt sitten alapuolella rehevöityy, niin kuin tässä on kuva tuo Oulun lähellä oleva Sangin järvi muistaakseni. Me tiedetään myös, että pienvesien tilaan vaikuttaa varsinkin tuo metsuo- ja metsätalous. Ja siellä on ongelmana on kiintoaines, ne morfologiset muutokset, eli ne joen rakenteessa tai sitten joen läheisten tulva-alueiden muutoksissa on tapahtunut muutoksia. Maankäytön muutokset näkyy tietenkin herkissä ja pienissä vesistöissä nopeasti, mutta usein se tila on ehkä vähän huonommin tunnettu kuin näiden isompien vesistöjen, jotka kuuluvat tähän vesipuitedirektiivin seurantaan.
Meillähän on myös vesivoima ja säännöstely, joka vaikuttaa vesistöjen tilaan. Siitä seuraavassa lyhyesti tämmöinen esitys. Tässä on kuvattu, tässä vasemmalla näkyy meillä on just menossa tämmöinen tutkimus, tai onko tämä vähän niin kuin päättynytkin, missä on eri mittauspisteitä Pohjoismaissa. Ruotsista ei ole kovin hyvin aineistoa, mutta Norjasta ja Suomesta. Ja tuo punaisen pisteen suuruus niin osoittaa sen, kuinka voimakasta tuo lyhytaikaissäännöstely on. Lyhytaikaissäännöstelyn vaikutuksiin on tietenkin ehkä vähän vähemmän kiinnitetty huomiota, mutta toki se on semmoinen tekijä, joka vaikuttaa sitten myös vesistöjen tilaan. Ja tässä kuvasarjassa niin se keskeinen informaatio, mikä siinä näkyy, on se, että tuulivoiman lisäämisen jälkeen niin meillä tämä lyhytaikaissäännöstely lisääntyy näissä joissa, missä tätä on nyt seurattu tässä tutkimuksessa. Eli tietenkin, kun tämä energia ja vesistöjen välinen vuorovaikutus on yksi tekijä, joka vaikuttaa totta myös sitten vesistöihin. Tuulivoimaa on enemmän, niin joudutaan sitten säännöstelemään tällä tavalla enemmän, tekemään tämmöistä lyhytaikaista säännöstelyä enemmän, jotta sitä energiaa on silloin, kun ei tuule. Eli tämä on yksi tekijä, joka voi myös vaikuttaa vesistöjen tilaan. No, nyt mä menen tähän yleiseen tämmöiseen muutoksen arviointiasiaan, ennen kuin mä menen vähän yksityiskohtaisempiin asioihin, mutta tämmöistä muutosta vesistöissä, niin tämä DIPSIR-käsite on aika hyödyllinen siinä, ja se onkin oikeastaan EU:ssakin suositeltu tämmöinen lähestymistapa muutosten arviointiin. Eli se lyhenne on Drivers, Pressure, State, Impact, Responses, joka tarkoittaa sitä, se on semmoinen menetelmä, jolla voidaan niin kuin arvioida ehkä valuma-aluetta ja sen muutoksia niin kuin kokonaisvaltaisesti. Ja lyhyesti siinähän on muutostekijöitä, mitä meillä valuma-alueella on, niin esimerkiksi biotalous, ilmastonmuutos, säännöstely, mitkä muuttaa sitä maankäyttöä, vesien käyttöä niin kuin sillä taustalla, tämmöisiä isompia tekijöitä. Sitten nämä johtaa sitten tämmöisiin vasteisiin, kuten huuhtoutuminen, eroosio, hajakuormitus. Ja nämä taas vaikuttaa vesistöjen tilaan, siihen kemialliseen ja ekologiseen tilaan. Ja tällä tilanmuutoksella on vaikutuksia sitten siihen vesistöjen virkistyskäyttöön esimerkiksi ja muihin ekosysteemipalveluihin. Ja sitten me voidaan erilaisilla toimenpiteillä sitten, kuten tämä valuma-alue kunnostustoimenpiteet, niin yrittää vaikuttaa tähän prosessiin ja sillä tavalla, että nämä toimenpiteet, kun ne tehdään, niin se vaikuttaa sitten esimerkiksi tähän kohtaan. Näihin muutostekijöihinhän se ei vaikuta niinkään, mutta nämä valuma-alueen toimenpiteet, ne vaikuttaa esimerkiksi huuhtoutumiseen, erosioon, hajakuormitukseen. Tiedetään, että kosteikot esimerkiksi voi vähentää hajakuormitusta tai ravinteiden ja kiintoaineen kuormitusta. Suojavyöhykkeet myöskin. Ja tällä tavalla voidaan vaikuttaa näihin paineisiin. Ja sitä kautta taas vesistöjen tilaan ja näihin ekosysteemipalveluihin, jotka tietenkin on ehkä loppukäyttäjälle kaikkein tärkeimmät. Toinen tekijä, johon pystytään vaikuttamaan vesistöjen tilan muutoksessa, on nämä muutostekijät. Tietenkin ilmastonmuutos on vaikea asia, mutta tietenkin pyritään siihenkin vaikuttamaan monenlaisiin sopimuksiin. Biotalous on ehkä vähän enemmän meidän omissa käsissä, miten me sitä metsää ja maataloutta halutaan kehittää. Ja tietenkin näiden tekijöihin muuttamiseen vaikuttaa myöskin näihin vasteisiin, kuten huuhtoutumiseen ja erosioon ja hajakuormitukseen. Ja jollain lailla tämän kokonaissysteemin niin kuin hahmottaminen niin luo semmoista syvempää osaamista ja ymmärrystä ensinnäkin siihen, että mitkä tekijät saattaa vaikuttaa siihen vesistöjen tilaan. Ja ehkä lyö myös tämmöistä näkökantaa siihen, että tähän monimutkaiseen ongelmaan, monimutkaiseen ilmiöön, mikä meillä on, koska vesistöjen tilan arviointi tai vesistöjen tila ylipäätään, niin sehän ei ole kovin yksinkertainen asia, että siihen vaikuttaa hyvin monet tekijät, lähtien just näistä isommista trendeistä, mitkä täällä on päällä, jonka taustalla on tietenkin poliittiset päätökset, mitä tehdään, ja kansantalous ja kansainvälinen talous ja,
ja meidän hyvinvointi ja tämmöiset asiat. Ja tämä koko vyyhdin arviointihan on, siellä on kehitetty monenlaisia menetelmiä. Tämä tuun esittämään myös esityksen loppupuolella, kuten kaikenlaista mallinnusta ja indikaattoreita ja tämän tyyppisiä, joka edes helpottaa meidän asiantuntijoiden työtä tässä asiassa. Mutta tärkeä osahan siinä on, jos halutaan tätä vesitilaa palantaa, on just ne toimet siellä valuma-alueella ja sitten ehkä nämä muutosvasteet ja paineet täällä. Ja kahdessa kohtaa voidaan siis niin kuin vaikuttaa tähän vesistöjen tilaan. No, miten näistä muutostekijöistä sitten, niin maankäytön muutokset on esimerkiksi just biotalous ja maa- ja metsätalous, joka vaikuttaa. Sitten vesistöjen käytön muutokset, niin meillä on esimerkiksi säännöstely ja pohjaveden ottohan voi vaikuttaa paikallisesti vesistöjen vesimäärään. Suomessa kuitenkin on tavoitteena on siirtyä pohjaveden ottoon, niin toki se voi myös vaikuttaa paikallisesti. Ilmastonmuutos on tekijä, joka vaikuttaa. Ja tästä onkin vähän tämä seuraava kuvasarja, niin jos ajatellaan, millä alueella nyt ollaan Suomessa, niin täällä on varsin kylmiä talvia. Meillä on tämmöinen tilanne, että joskus ainakin on, että maa syksyllä kun sataa ja sen jälkeen maa jäätyy, tähän muodostuu tämmöinen ikään kuin tämmöinen jääkerros siihen maan pintakerrokseen. Sitten meillä tulee lunta ja lumi pysyy siinä ja muodostuu. Ja keväällä sitten lumi sulaa sillä tavalla, että se sulaa täältä päältä eikä oikeastaan pääse kovin paljon kontaktiin maaperän kanssa. Tätä on esitetty tässä tuloksessa. Tässä artikkelissa on tarkemmin, se on osa Riku Eskelisen väitöstyötä. Mutta sitten jos ilmasto lämpenee, niin siinä käy niin, että syksyt on tietenkin lämpimämpiä ja sitten kun lunta tulee, niin se lumi muodostuu tuommoiseen maaperään, jossa ei oikeastaan ole kauheasti routaa. Ja sitten keväällä, kun lumi sulaa, niin se tuo lumi sulaa tuon maaperän kautta. Ja tähän vaikuttaa sitten sillä lailla, että se lumen sulanan aikana, niin se vesistössä näkyy niin kuin lisääntynyt ravinnepitoisuus, humuspitoisuus ja tällä tavalla. Eli tavallaan tämmöinen kuormitustilanne on vesistöjen kannalta huonompi, kun siirrytään tämmöiseen lämpöisempään ilmastoon. Ja sitten tämä seuraava kuva on ehkä vähän monimutkainen, mutta tämä on Leo Juhani Merion työstä. Mutta tämä osoittaa tavallaan sellaisen asian, kun miten tämä lumipeitteen muutos Suomessa niin luultavasti tulee vaikuttamaan vesistöjen alivirtaamaan. Nythän on niin, että tietenkin jos ajatellaan vesistöjä, niin se on hyvin keskeistä vesistön tilan kannalta on alivirtaamat, koska vettähän pitää olla riittävästi vesistöissä, varsinkin pienvesistöissä, lattavesistöissä, että jotta siellä on niin kuin hyvä tila ylipäätään. Tämä kuva osoittaa sen, että täällä on tämmöinen ikään kuin tämmöinen raja-arvo, jonka jälkeen niin lumipeitteen muutoksissa, jos lumipeitte muuttuu, niin tuo alivirtaama vähenee. Ja se alue, jossa tämä esiintyy, tämä raja-arvo, on juuri tämä, missä nyt ollaan täällä Pohjois-Pohjanmaalla. Mutta tästä voidaan kertoa sitten enemmän tässä artikkelissa, ja varmaan tulee lisätietoa tässä. Mutta alivirtaaman muutos on niin kuin tärkeä osa myöskin latvavesistöissä varsinkin. No, sitten valumalle kunnostuksen tavoitteet, niin tässä on erilaisia, niitähän on monesti monenlaisia tavoitteita tietenkin. Että halutaan vähentää päästöjä, vesistökuormitusta, joskus jopa kasvihuonekaasuja. Esimerkiksi soiden ennallistamisella yksi tavoite on se kasvihuonekaasujen päästöjen vähentäminen. Halutaan parantaa vesistön ekologista tilaa, biodiversiteetin lisäämistä, halutaan parantaa sitä biodiversiteettiä, halutaan edistää hydrologista tilaa ennallistamalla, ehkä ennallistaa niin sanottu vesitase tai ali- ja ylivirtaamiin yrittää vaikuttaa kunnostamalla tai ennallistamalla. Ja niiden kautta sitten ekologiseen tilaan tai tähän kemialliseen tilaan.
Ja tietenkin halutaan myöskin edistää virkistyskäyttöä ja näin poispäin. Monenlaisia tavoitteita on tietenkin sillä valuma-alueella, ja pitää ottaa huomioon. No vesiensuojelumenetelmät sitten, niin ne on varmaan teille monelle tuttujakin tietenkin, eikä tässä mitenkään kaiken kattavasti niitä esitettykään, ihan vaan niin kuin, mitä mulle tuli ensimmäisenä mieleen, niin on tietenkin maankäytön rajoitukset on yksi asia, mikä vaikuttaa vesistöjen tilaan tai muutenkin luonnonympäristön tilaan. Ja sitten on tietenkin suojavyöhykkeet maatalousalueilla ja metsissä, kosteikot, vesiensuojelukosteikot. Niiden pitää tietenkin olla riittävän isoja ja sijaita oikeassa paikassa, jotta niillä olisi tuottaa tehoa. Sitten on soiden ennallistaminen, mikä on tietenkin oleellinen osa tätä Pohjois-Suomessa. Sitten monenlaiset prosessit, jotka vaikuttavat sillä valuma-alueella. Eli mehän halutaan monesti, olisi hyvä, että jos me pystytään sen kuormituksen, että sitä kuormitusta ei muodostuisi, siihen pyrittäisiin puuttumaan, eli vähentämään sitä kuormituksen muodostumista. Ehkä sillä tavalla, että ei oiteta niitä kaikkein erosioherkimpiä alueita tai alueita, joista huuhtoutuu fosforia vaikka enemmän kuin muualta. Eli ne maanmuokkaustoimenpiteet ja tällä tavalla niin kuin valitaan vähän sen, pyritään niin kuin valitsemaan sen mukaan, että haittaa niin kuin minimoituisi. Puhdistusprosessit pitää tietenkin toimia, eli pitää näissä vesiensuojelusysteemissä pitää olla riittävästi viipymää ja kasvillisuutta ja maaperällä oikeanlaista ja vesi myös virrata niihin, että veden pidättäminen valuma-alueella on yksi asia, mikä on saanut paljon huomiota viimeisien vuosien aikana. Sillähän on vaikutuksia sekä myös niin kuin kuivuuden estämisessä että tulvahaittojen vähentämisessä. Ja sitten on monenlaisia muita tavoitteita, sitten, joita pyritään toteuttamaan tässä. No, sitten turvemaista erityisesti mitä mekin ollaan tässä paljon niin kuin mietitty tässä meidän yksikössä, niin turvemaat on sillä lailla tietenkin merkityksellisiä, että merkittävä osa metsän kasvusta tulee metsätaloudesta. 25% Suomen metsän kasvusta tulee turvemailta, että se on merkittävä osa sitä metsän kasvua. No toisaalta turvemaat, ne on tietenkin semmoinen ominaisuus, että on usein niin kuin lähellä vesistöjä. Eli meillä saattaa olla niin kuin vesistö tai joki, ja sitten sen tavallaan sen osa sitä sen tulvatasannetta on nämä turvemaat. Ja sillä tavalla, että jos ojitetaan sitten niin kuin vesistöihin, niin tavallaan me mahdollistetaan se, että se sieltä huuhtoutuu ja sitten nopeasti kulkeutuu myöskin vesistöihin. Että varmaan turvemaiden ojituksella voisi ajatella olevan nimenomaan suuri tämmöinen vesistöjen kuormitusta lisäävä vaikutus. Ei ehkä niin voimakkaasti tuo hydrologinen muutos, mutta vesistöjen laadun kannalta on varmasti hyvin merkittävä tekijä. Sitten on tietenkin kysymys turvemaista on se, että ne saattaa olla lähes luonnontilaisia, vaikka ne on joskus ojitettu, niin on kysymys sitten, että onko tämä nyt luonnontilainen vai eikö se ole. Ja saattaa olla tämmöisiä alueita, jotka palautuneet sitten vähän luonnontilaiseen suuntaan, jos ojitus on tehty hyvin kauan aikaa sitten. Sitten on tietenkin kysymys, että jos ojitetaan hyvin lähellä natura-alueita, niin mitä sitten tapahtuu? Ja se on varmasti vaikea kysymys, koska miten tämmöistä sitten. Että paludi culture, tämä on tämmöinen uusi termi, mikä esiintyy turvemailla, niin se tarkoittaa tämmöistä ikään kuin tämmöistä vesiviljelyä, että yksi tämmöinen maankäyttömuoto sitten ojitetulla alueella on se, että varsinkin jos se ojitus ei enää niin kuin onnistu painovoimalla vaikkapa, niin nostetaan niitä veden pintoja siellä turvemailla ja pyritään tuottamaan erilaisia kasveja, tuotteita tämmöisessä kosteissa olosuhteissa. Eli se ei ole niin kuin normaalia viljelyä, vaan se on tämmöistä viljelyä silloin, kun vedenpinta on tuossa maan päällä. Se on varsin suosittu tutkimusalue nyt ja ihan
käytännössäkin toteutettu tuolla Keski-Euroopassa tai Pohjois-Euroopassa, esimerkiksi Tanskassa ja Alankomaissa ja Saksassa. Ja mun tietääkseni Suomessakin on ensimmäinen koekohde Luken toimesta suunnitteilla, mut karpaloviljelyä varten. Mut siinä voidaan tuottaa monenlaisia tuotteita uudella tavalla turvemailla. Ja yksi tavoite on tietenkin se, että se vaatii erilaisia tuotantotekniikoita, että sillä tavalla se ei ole kovin yksinkertainen asia, mutta sillä lailla, että se tavoitteena on tämän kasvun ja kaasun päästön vähentäminen. Et me tiedetään, että jos vesipinta on korkea turvemailla, niin hiilidioksidia vapautuu vähän, mutta jos se vesipinta on vähän matalammalla, niin hiilidioksidia vapautuu ja tavallaan turvetta sitten häviää tuonne ilmakehään. Et se on ihan viljelijälläkin tietenkin ongelma, että se maaperä siitä sitten häviää. No, mitä viimeaikaisia tutkimuksia on tässä niin soiden käytön suhteen, niin muista aika lupaaviakin on, siis itse asiassa yksi on lupaava ja yksi ei ole niin lupaava. Tämä ensimmäinen asia tässä niin on vähän ehkä huolestuttavakin, että on havaittu tämmöinen, että metsäojituksen jälkeen niin ajan saatossa niin vaikuttaa siltä, että se pitoisuus jopa lisääntyy, eli esimerkiksi fosforin pitoisuus, kun ojitetaan metsätalouteen, niin tässä on jotenkin tutkimuksia, jotka osoittaa sitä, että tämä kuormitus tai lisääntyy ajan saatossa. Tosin varmaan tämä ongelma on vielä vähän niin kuin kesken, että ei viimeistä sanaa varmaan tässä sanottu, että se mutta ainakin tämmöisiä niin kuin, tämmöisiä viitteitä tämmöiseen on olemassa. Ja julkaisujakin on, tai yksi julkaisu ainakin. Mutta sitten on tämä jatkuva kasvatus, joka vaikuttaa niin kuin ihan mielenkiintoiselta, että sieltä ei poistetakaan kaikki puut sieltä turvemetsästä, vaan jätetään osa kasvustoa jäljellä ja tällä tavalla niin ehkä se tämmöiset alueet ei vaadi sitä kunnostusojitusta, koska ne jäljellä olevat puut sitten haihduttaa riittävästi ja pystyy sitten sen takia siinä kasvamaan, että se ei vety niin paljon se alue, että se vaatisi tämmöistä uudelleenojitusta. Mutta tämä on toki myöskin nyt tutkimuksen alla, tai niin sanottu jatkuva kasvatus. Mutta se voisi olla, jos se onnistuu, niin vesien tilan kannalta hyvä asia. No sitten jotakin tämmöisiä asioita, mitä me tutkitaan meidän yksikössä, mikä liittyy tämmöiseen niin kuin näiden suojituksiin myöskin. Mehän tiedetään, että on laajoja suojituksia tehty 60-70-luvulla. Osin valuma-alue muutokset ei välttämättä näy kauhean selvästi siellä pääuomassa, jokien pääuomassa, mutta luultavasti on sitten siellä latvavesistöissä enemmän näkyvissä, tosin niistä sitten ei ole sitä aineistoa niin hyvin. Mutta tässä on niinku esimerkkinä meillä tutkimuskohteena nyt Simojoki, noin vuosi sitten käynnisti tästä tämmöinen aika laajakin tutkimus. Ja tässä sitten näkyy tämä aikasarja. Mä en tiedä, että Simojoessa on ollut paljon metsäojitusta tai suojitusta metsätalouteen. Ja sitten mutta se, mikä tässä on ollut vaikea arvioinnin kannalta tässä Simojoella, on se, että meillä ei oikeastaan ole kovin hyvää aineistoa tai tietoa siitä, että milloin ja missä ne ojitukset on tehty. Ja se, kun ei ole tietoa, että missä ne ojitukset on tehty milloinkin milläkin alueella sitä valuma-aluetta, niin on vaikea niin kuin arvioida sitä vesistön muuttumista. Ja tämä on sellainen niin kuin peruslähtökohta, mikä on hankala. Koska ne ojitustilastot, mitä on olemassa, niin ne on niin kuin ehkä maakunnittain saadaan tietoa, mutta ei valuma-aluekohtaisesti. Ja sitä varten me ollaan kehittämässä Luken kanssa ja Syken kanssa tämmöistä laskentamenetelmää, jolla me pyrittäisiin hyödyntämään vanhoja ilmakuvia ja satelliittiaineistoa ja sillä tavalla kehittämään semmoinen laskentatapa, josta sitten nähdään, että miten ne valuma-alueet on niin kuin muuttunut tämän ojituksen suhteen niin kuin ajassa. Ja kun me tiedetään tämä ajallinen muutos siellä valuma-alueella näitä ojitusverkostojen suhteen, niin pystytään ehkä paremmin osoittamaan, että onko niillä ojituksilla minkälaisia vaikutuksia siinä vesistössä. Mutta justiinsa tämä, mikä on, niin vaikutuksen arviointi on vähän vaikeaa. Varsinkin jos vaikka aineistoa sinänsä on paljon Suomessa, niin aina ei ole ihan riittävästi sitä kuitenkaan sitä juuri sellaista, mitä tämä vaikutuksen arviointi edellyttää. Mutta tässä meillä on menossa tämmöinen BioWater-hankin, pitää vähän mainostaa sitäkin, niin se on tämmöinen pohjoismainen niin sanottu Center of Excellence, tämmöinen huippututkimushanke, jossa on mukana
Suomesta Oulun yliopistoa ja Lukea ja Sykeä. Ja tässä hankkeessa pyritään nimenomaan kehittämään menetelmiä, joilla me voidaan arvioida tämän biotalouden vaikutuksia vesistöissä. On arvioitu niin, että kun siirrytään talouteen, joka riippuu, siirrytään niin kuin öljystä riippuvasta taloudesta tämmöiseen niin kuin biotalouteen, niin tokihan me tarvitaan sitten siellä puita ja kasveja, jotta me voidaan tuottaa niistä hiiltä tai tuotteita, niin tavallaan me tarvitaan nyt tehokkaampia myöskin arviointimenetelmiä, joilla voidaan arvioida sitä vaikutusta, mutta myöskin luoda parempia menetelmiä tähän vesien suojeluun, ehkä tässä kasvavassa paineessa, mikä on ehkä odotettavissa. No, tässä on toinen tutkimus sitten, etenkin ajankohtainen aihe, tämä on tämäkin, tämä soiden ennallistaminen, niin just viime viikolla itse asiassa tästä väitteli meillä yksi tutkija, mutta tietenkin luonnontilaisista soista, niin prosessit on tämän tyyppisiä, ja kun ojitetaan, niin toki sieltä nopeammin huuhtoutuu aineita vesistöihin, ja kun ennallistetaan, niin meillä on mahdollista tehdä korjaavia toimenpiteitä. Tietenkin ne vaikutukset, no hydrologiset vaikutukset voi olla varsin nopeita, mutta ekologiset vaikutukset voi olla hyvinkin joskus hitaitakin. Mutta se, mikä tästä tutkimuksesta oli aika mielenkiintoista, tästä analysoitiin varsin tämmöinen laaja aineisto, mikä on Metsähallituksella, niin me kyllä nähtiin tässä, että tämä ennallistaminen niin kuin pienentää näitä tavallaan tämmöistä tulvariskiä, ainakin tämmöisellä pienemmän valuma-alueen mittakaavassa. Vaikutukset isommalla valuma-alueella on aina tapauskohtaisia ja vähän vaikea arvioidakin, mutta ja sitten tässä työssä myös luotiin uusia menetelmiä, millä tätä kunnostuksen vaikutusta voidaan arvioida. Se tässä oli niin kuin merkittävä, mutta se on löydettävissä tuolta, jos joku on kiinnostunut tästä tarkemmin. No sitten tässä vaikutuksen mittaamisesta ja mallintamisesta lyhyesti, niin kun me tehdään täällä, ajatellaan valuma-alueen nykytilaa ja tehdään ennallistamme korjaavia toimenpiteitä, niin mehän toivotaan, että päästään uuteen johonkin parempaan tilaan, eli tavoite toteutuu. Ja joskushan ne vasteet on nopeita, mutta niin kuin suojien tukkiminen, niin tokihan se nostaa vedenpintoja ja tällä tavalla, ja sitten muuttaa siellä tiettyjä prosesseja, joita voidaan aika nopeasti mitata. Mutta sitten on vasteita, jotka on hitaita, niin kuin ekologiset muutokset, jotka sitten vuosikymmenien tai saattaa olla satojenkin vuosien päästä vasta sitten näkyy siinä ympäristössä. Siitä on myös näyttöä esimerkiksi Kanadasta soiden ennallistamisesta, että 75 vuottakin ei ole ollut riittävä aika. Mutta ennemmin tai myöhemmin varmasti tuntuu, että ennallistuu, jos ilmasto pysyy semmoisena kuin se nyt on täällä, suot voi hyvin. Tässä on myös tämmöisiä uusia menetelmiä. Nämä on niin osin useimmissa väitöstöissä. Tämä on Elina Isokankaan väitöstöissä, joka väittelee tässä alkusyksystä. Niin hän on kehittänyt tämmöisiä isotooppimenetelmiä tai yhdessä muiden meidän tutkijoiden kanssa, millä voidaan arvioida tämmöistä niin kuin pohjavesiriippuvuutta valuma-alueella. Se on yksi tämmöinen asia, mikä on tärkeä, koska se liittyy myös näihin direktiiveihin, pohjavesidirektiiveihin esimerkiksi, että me pystytään paikallistamaan paremmin tämmöisiä pohjavesiekosysteemejä, kun ne on nimenomaan erityisen haavoittuvia sitten tämmöiset pohjavesiekosysteemit. Ja tässä on tämmöinen lämpökameramenetelmä, jossa voidaan ilmasta kuvata sitten. Lähde näkyy tuossa noin. Ja tietenkin nämä on tämmöisiä alueita, joita ei pitäisi vähän varoa ympäristössä. No sitten on erilaisia mittaus- ja ennustemenetelmiä. Ja tässä on esimerkki tästä Kalimenojasta Oulun pohjoispuolella, jossa rauta on ongelmana. Ja siinä me tutkitaan myöskin Oulun ELY-keskuksen kanssa, miten siellä sitten rautapitoisuudet muuttuu, mitkä tekijät siihen vaikuttaa, ja pyritään mallintamaan ja ymmärtämään sitä tässä Markus Saaren ja Hannu Marttilan yhteisvoimiin, ja toki muitakin on siinä mukana, myös paikalliset asukkaat.
No tässä on esimerkki nyt vähän tämmöistä laskennasta, mitä voidaan tehdä valuma-alueella. Tämä on Pertti Ala-ahon töitä. Mutta se keskeinen asia on se, että tässä on tämä valuma-alue, jossa nämä suoalueet näkyy tässä tämän joen tai puron lähettyvillä. Ja tässä sitten näkyy tämä, kun meillä vesimäärät muuttuu, eli esimerkiksi tuossa on nyt on tuo iso vesimäärä tulossa, niin silloin se koko valuma-alue puskee sitä vettä vesistöihin. Mutta aika usein on niin, että se vesi muodostuu tässä lähellä sitä jokea, ja nämä joen läheiset alueet aiheuttaa sitä valuntaa vesistöihin. Nämä kostuu eniten, ja ne aiheuttaa suoraa valuntaa vesistöihin. Ja silloin on tietenkin selvä, että jos tänne kohdennetaan toimenpiteitä, joko kunnostavia toimenpiteitä, niin silloinhan niillä voi olla vaikutus vesien pidättymisessä, mutta myöskin vesien suojelun kannalta keskeisiä vaikutuksia. Toisaalta sitten toisinpäin myöskin, että ehkä näitä alueita ei kannata niinkään ojittaa sitten, koska ne hyvin helposti vaikuttaa tähän vesistöjen tilaan, vaikuttaa veden purkautumiseen, vaikuttaa veden laatuun tässä vesistöissä ja sillä tavalla, että on erityisen tämmöisiä herkkiä alueita nämä vesistöjen varren alueet. Mut ehkä tässä on tämä HGS-mallinnus ja STAR-mallinnus, jotta on tämmöisiä menetelmiä, että me pyritään kehittämään meidän yksikössä tavallaan avustamaan sitä valuma-alueen suunnittelua ja valuma-alueen kokonaisvaltaista niin kuin ymmärrystä. Tuossa lopuksi yhteenveto. No vesien suojelun suunnittelun kannalta on tärkeää tunnistaa valuma-alueen muutokset ja vesistöjen vasteet, eli ymmärtää se kokonaisuus, mistä se valuma-alue koostuu. Mitkä on se maankäyttö, mikä on se maankäytön muutosasiat, millä tekijöillä voidaan vaikuttaa se vesistöjen tilaan, joko sillä maankäytöllä tai vaikuttamalla näihin paineisiin, taikka sitten näihin kunnostuksiin ja vasteisiin ja sitä kautta vesistöjen tilaan. Tietenkin tämä vaikutusmekanismi on niin kuin monimutkainen, niin kuin tässä nyt on tullut sanottua. Monet muutostekijät tietenkin vaikuttaa sillä valuma-alueella, joita on hyvä tiedostaa. Ja varmasti jatkossa kuka meistä ei tiedä, mitä siellä tulee tapahtumaan. Että se on vaikeaa, mutta me voidaan tutkijana tehdä jotakin arvauksia tai toimijoiden kanssa yhdessä miettiä, mitä ne voisi olla, miten esimerkiksi energian muutokset vaikuttaa tulevaisuudessa vaikka maankäyttöön Oulun lähialueella esimerkiksi. Me tiedetään, että maankäytön muutokset näkyy latvavesistöissä nopeasti. Ja sitten ehkä pääuomassa tapauskohtaisesti. Ja pääuomassakin on monenlaisia prosesseja, jotka sitten hidastaa sitä, että miksi ne ei näy siellä pääuomassa aina. Joskus näkyy, joskus ei ehkä. Ilmastonmuutos on merkittävä haaste. Ja miten se vaikuttaa ei ole kovin yksinkertaista. Mutta jotakin tietoa meillä on, ja tutkimuksia tulee varmasti lisää tästä. Valuma-alue kunnostuksella on useita tavoitteita, ja käytössä on useita myös menetelmiä. Hyvä näin. Ja varmaan uusia kehitetään, kuten esimerkiksi sitä veden pidätystä ja kaikenlaisia tämmöisiä. Ja ehkä se kohdennuskin, että mihin kohtaan valuma-alueella näitä toimenpiteitä pitäisi kohdentaa, niin on sellainen asia, mikä tässä kehittyy. No kunnostamisen vaikutukset, ne voi olla joskus vaikeita havaita lyhyessä seurannassa, mutta jotkut muutokset ja vasteet, ne on nopeita, niin kuin jotkut hydrologiset muutokset on nopeita, mutta jotkut taas muutokset on hitaita. Ja tietenkin tärkeää olisi seurata niitä muutoksia, että jos jotakin tehdään, niin vaikuttaako se vai eikö se vaikuta, jotta niistä sitten taas opitaan seuraavaa kunnostusta ja seuraavaa vesien hoidon suunnittelua ja tämmöistä varten. No mallinnuksella ja tutkimuksella on mun mielestä tärkeä rooli tässä, että jotta me nähdään tavallaan, ja tutkimuksella ja mallinnuksella pyritään tavallaan avaamaan vähän silmiä, jotta me ymmärretään sitä meidän koko systeemiä ja sitä monimutkaista maan ja vesien niin kuin välistä vuorovaikutusta, mikä tässä on niin kuin tietenkin keskeinen osa tätä vesien hoidon suunnittelua. Ja ehkä myöskin mallinnuksella voidaan kohdentaa toimenpiteitä ja toivon mukaan myöskin katsoa, miten nämä muutokset ja vasteet ja tulevaisuus, miltä se näyttää ja millä keinoilla pystytään sitä toteuttamaan ja parantamaan meidän vesistöjen tilaa. Tässä oli nyt kaikki, mitä mä sanoin, että kiitoksia.